Ja moi, tässä mä Aksel. Oi vittu. Hyvä, joo. Joo, on me vaan 7-8 nyt on ja. Meillä on täällä Karjana WC:llä. Tässä on just mennyt rekka. Mä menin melkein se, jos te näette yhden videon kun mä driftan tästä kurvasta, niin se näette kun toi rekka tuli ja ajoin melkein mun päät joo. Mut this is some fucking ABC and Simon got a drift on this place and I don't know if she's coming now. It's a fucking hard fart. He's coming. Oh my god. He's coming. And he's bailed. Oh my god. This is my Jopo and my Vantar. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh, Polly. He got a fierce drift, but it goes out reven. Oh my god. Cars. Rekka. Woo! Simon is dead now. He's one leg. And, oh my god, a car! Vartijat! Oh my god! Oh my god! Ei, ne meni jo rekka. Se polvi lähti ehkä knaksassa jo tosta paskaa, mutta joo, tää oli meidän video. Ja se tulee kyllä YouTubeen. Bessani Mafia! Me luvataan, että se tulee kyllä YouTubeen 2. Yksi kun mä driftaan tässä ja sit kun Simon driftaa. No. Morjens! Nähdään. Lopputekstit tulee sit siinä.